Moikka. Tämä yhteisöllinen maalaus on osa maailmanlaajuista maailman suurin maalausprojektia. Maailman suurin maalaus sai alkunsa Bangladesissa 1996, kun japanilainen taiteilija Hiroko Kawahara oli siellä auttamassa vähävaraisia naisia. Hän huomasi, että näiden naisten lapset eivät ole koskaan kirjoittaneet tai piirtäneet mitään. Silloin Hiroko halusi järjestää lapsille mahdollisuuden kokea taiteen tekemisen riemua. Hän toimitti lapsille 100 kappalta 100 metrin pituista lakanaa, joille lapset saivat maalata. He tekivät yhdessä hehtaarin suuruisen maalauksen. Äidit auttavat ompelemaan maalausten osiot yhteen. Siitä lähtien projekti on levinnyt eri puolille Japania ja yli 100 maahan ympäri maailmaa. Maailman suurin maalaus vie eteenpäin ystävyyden ja rauhan sanomaa. Se ei pysähdy maiden rajoille, ei riitele eri uskontokuntien kanssa, eikä välitä ihonväristä tai politiikasta. Maailman suurimman maalauksen sanomana on ravita lasten ja nuorten sielua ja ruumista, jotta maailma saavuttaisi rauhan ja hyvinvoinnin. Se yhdistää maailman lapsia toisiinsa ja rakentaa heidän kanssaan kauniin planeettamme maan kestävää tulevaisuutta. Kaikista maailman maista tulevat maalaukset yhdistetään yhdeksi maailman suurimmaksi maalaukseksi. Maalausten tarkoitus on olla esillä Tokion olympialaisissa vuonna 2020. Olympialaisten jälkeen maalaukset siirretään Hiroshimaan. Japanilainen psykologian professori Manami Otsuki, joka toimii Aalto-yliopistossa vierailevana professorina, kävi Raikon koululla keväällä 2018 ja kutsui koulumme mukaan hankkeeseen. Saimme 25 neliömetriä kangasta taideteostamme varten. Raikku from Kangasala on ensimmäinen suomalainen koulu, joka on hankkeessa mukana. Olemme käyttäneet taideteokseen myös kierrätyslakanoita. Raikun koulun oppilaat ovat maalauksen päätekijät. Mukaan työhön on kutsuttu myös omat perheet, koulun ystävät ja palvelutalo, Jalmarin kodon ikäihmiset ja muut Kangasalan koulut. Meidän ideamme on, että maalauksen keskelle maalataan Kalevalasta tuttu ihmekone Sampo, jolla onkin ihmisen kasvot. Sampo jauhaa hyviä asioita nykypäivän maailmalle. Sammon ympärille olemme maalanneet niitä hyviä asioita, mitä haluaisimme nykyajan Sammon jauhavan kauniille planeetallemme, puhdasta luontoa, eläimiä, kasveja, onnea, rakkautta ja rauhaa. Keskuskuvaa kiertävät kädenjäljet, jotka kehystävät maalauksen keskustan. Jokainen työhön osallistunut on painanut kädenjälkensä tähän työhön. Kädenjälki kuvaa sitä, kuinka jokainen meistä jättää omalla elämällään jäljen maailmaan. Olemmehan jokainen vastuussa siitä, millainen maailman jälkeemme jää. Käsillämme voimme tehdä paljon hyvää. Muun muassa hiilijalanjälkemme hyvitykseksi voimme jättää hiilikädenjälkiä ja istuttaa puita hiilinieluksi. Jokaisen käsiä tarvitaan hyvän ja kestävän maailman rakentamiseen. Syksyllä 2019 Manami tulee uudelleen hakemaan meidän työmme viedäkseen sen mukanaan Japaniin. Mutta sitä ennen yhteyden taideteoksemme on esillä maailman suurimmassa suunnistustapahtumassa Jukolan viestissä Kangasalla. Pidetään huolta maa!